Harry Potter ja pilkullinen hiekka. Harry Potterin paluu. Tämä on siis ensimmäinen luku. Olipa kerran poika nimeltä Harry Potter. Tämä poika oli menettänyt vanhempansa, kun sen niminen kuin Valedrago oli tappanut Harryn vanhemmat. Mutta Harry luuli niiden kuolleen pahassa myrskyssä. Eräänä päivänä Harry löysi isosta talosta Harald, joka oli töissä Tylyrahkassa. Talo oli ollut Harryn äitin ja isän talo. Tylyrahka on velhojen koulu, jossa opetellaan taikoja, mutta Harald jätti Harryn professori McGaistan Albus Dumbledoren luokse. Professori McGaista ja Albus Dumbledore veivät Harryn ja hänen äitin sisarelle, jonka nimi oli Hollatäti. Hollan mies oli Jaakko Setä. Heidän kummankin sukunimi oli Daisdyr. Daisdyreillä oli poika nimeltä Dailey. McGaista jätti Harryn heidän oven eteen. Seuraavana aamuna, kun Hollatäti tuli katsomaan, onko posteja, ja Hollatäti avasi oven, kuului kauhea kirkaisu. Koska Harry oli oven takana. Harry oli oven edessä ja käärössä viltin alla. Hollatti pojan, joka oli Harry niin sisälle ja näytti sitä Jaakolle, joka sanoi, tuo on sisaren poika Harry. Mutta miksi eivät James ja Lily ja Potter pysty pitämään sitä, sanoi Hollatäti. No otetaan se tänne kasvamaan, sanoi Jaakko Setä. Yhtäkkiä alla tuli pieni poika, joka oli Dailey. Dailey oli noin 1 vuoden ikäinen ulkonäöltään, mutta oikeastaan hän oli 3 vuotta. Holla ja Jaakko hoputtivat Harrya koko ajan. Harryn piti joka päivä laittaa aamiainen Daisdyreille. Oli kulunut jo 9 vuotta ja Harry oli 10-vuotias. Hän sai kirjan postissa, jossa olikin Harry Potterin Lilikusterin katu 8 portaiden alla. Olet jo valittu pääsemään velhojen kouluun, eli Tylyrahkaan. Siellä opetamme taikoja pimeydeltä Suomesta tekemään taikkaliemiä. TV Albus Dumbledore Silla McGaista. Sinua tullaan hakemaan pian. Harald ottaa sinut mukaan. Harald on iso mies, mutta osaa hommansa. Tässä on kaikki, mitä tarvitset. Sauva, pöllö, kaapu, kirjat, jotka Harald antaa, luuta, eri liemikasvia, tietysti noidan kattila. Minä pääsen velhojen kouluun, Harry huusi. Sinne sinä et mene, sanoi Holla, Jaakko ja jopa Dailey. Mutta ovella jo koputti Harald, mutta Jaakko ei avannut ovea, joten Haraldin piti rikkoa se. Terve, Harry, sanoi Harald. Terve, Harald, änkytti Harry. Tule, meillä on vielä monta kauppaa, jossa pitää käydä, Harald otti Harrya käsivarresta kiinni ja heitti Harryn isoon moottoripyörään. Yhtäkkiä moottoripyörä nousi ilmaan ja lensi pienen kuppila, jossa oli Harryn mielestä aika outoa. Harry sai Haraldilta sanomalehden, jonka kuvat liikkuivat. Miksi nämä kuvat liikkuvat? Kysyi Harry, koska olemme velhojen kuppilassa, mutta kohta menemme Vinokatakujalle. Sieltä saadaan sun rahat ja kaikki tarvittavat varusteet ja tietty kirjat. Harry ja Harald menivät ison tiilisennän eteen ja Harald alkoi supistaa jotain ja tiilet alkoivat liikkua. Tervetuloa Vinokatakujalle, huusi Harald. Harryn piti ensimmäiseksi mennä Irvatan pankkiin. Onko meillä rahaa muka? Harry kysyi miettien. Etkö tiedä paljonko sun äiti ja sun kummiset on jättänyt sille rahaa, ihmetteli Harry. No en, koska he kuolivat kovassa myrskyssä, niin miksi he olivat kertoneet minulle sitä? Tiuskaisi Harry. Ei sun vanhemmat kuollut kovassa myrskyssä, vaan se joka jääköön nimettä tappoi vanhempas, sanoi Harald kovaan ääneen. Mutta kun Holla ja Jaakko kertovat, niin, sanoi Harry. Älä enää usko niitä tyhmiä. Onko selvä? Harald sanoi. On, Harry huusi. Harry ja Harald menivät Irvatan pankkiin ja
Harald kysyi yhdeltä maahiaiselta. Missä on Harry Potterin pankkiholvi? Se on kyllä täällä, mutta missä pojan avaimet ja missä poika on? Sanoi maahiainen. Tässä on avain ja poika, sanoi Harald. Tulkaa ja seuratkaa koko matka minua, maahiainen sanoi. Harry ja Harald alkoivat seurata maahiaista. Ottakaa tuosta oma skootteri ja menkää tuohon raudan päälle ja seuratkaa minua, sanoi maahiainen. Harry otti skootterin ja skootteri lähti kohti Harryn pankkiholvia. 20 minuutin päästä skootteri pysähtyi ison holvin eteen, jossa luki isoilla kirjaimilla Harry Potter. Harry ihmetteli, mutta maahiainen otti Harryn holvin avaimen sen taskusta. Maahiainen avasi holvin lukon, mutta sen jälkeen hän sanoi jotain ihmeellistä. Harry laittoi silmät kiinni ja kun holvi oli auennut, Harry avasi silmät ja alkoi ihmetellä, kuinka paljon hänellä oli rahaa ja kultaa. Keneltä siis sain nämä kullat ja rahat, Harald? Kysyi Harry. Sinun äidiltä ja sinun kummisedältä. Ja on vähän myös sinun isältä, sanoi Harald. Harry otti oman kassin mukaan ja laittoi siihen paljon kultaa ja rahaa. Taas kesti 20 minuuttia, kun he olivat taas ylhäällä. Mennään isoon noidankattilaan ostamaan sinulle oma noidankattilan, sanoi Harald. Okei, huusi Harry. Mutta paljon se noidankattila maksaa, kysyi Harry. 10 kultarahaa, vastasi Harald. Okei, sanoi Harry. Harry ja Harald menivät isoon noidankattilaan, josta he ostavat Harrylle oman noidankattilan. Otetaan tuo värikäs, jossa on raitoja, sanoi Harry. Ei osteta sitä, ostetaan tämä hieno harmaa kattila, sanoi Harald. Ok, Harry vastasi. Nyt mennään taikasauvat paikkaan ostamaan sulle taikasauva, sanoi Harald. Okei, mutta mikä? Kysyi Harry. No taikasauva valitsee sut. Siis että sä otat sen käteen ja heilautat sitä, jos siitä tulee semmonen minkälainen sä haluat, niin sit se on oikea taikasauva, sanoi Harald. Okei, sanoi Harry ja lähti kohti taikasauvat kauppaa. Kun Harry oli taikasauvat kaupassa, tuli häntä vastaan pieni ruma mies, joka kysyi, kuka on nimesi? Minun nimeni on Harry Potter, vastasi Harry. Harry Potter, sanoi ruma mies. Niin, mutta mikä sinun nimesi on, kysyi Harry. Minun nimeni on Kastear, sanoi Kastear. Okei, mutta tulin hakemaan tänne taikasauvaa. Minulla on tässä esillä yksi sauva, joka voisi sopia sinulle, sanoi Kastear. Okei, eli minun pitää heulettaa sitä, jos se tulee semmoinen, jota haluan sauvasta, niin se on oikea, kysyi Harry. Juuri niin, sanoi Kastear. No, kokeile tätä, jonka sisällä on yksisarvisen luomaa vettä, sanoi Kastear. Harry kokeili ja heuletti sauvaa. Hänen ympärilleen tuli iso sininen haamu, joka alkoi tykätä Harrysta. Tuo on oikea, maksa vain 10 kultarahaa, sanoi Kastear. Okei, siinä rahat, sanoi Harry. Ja heti Harald ja Harry lähtivät kohti kauppaa, jonka nimi oli Kaapu ja vaatteet. Harry katsoi, kun kadulla oli paljon vilinää ja vilskettä, kun hän yhtäkkiä törmäsi johonkin kyltti, jossa luki Kaapu ja vaatteet. Onko tämä se liike, kysyi Harry. Ja on. Ja nyt ostetaan silloin paras kaapu, jota voi rahalla ostaa, sanoi Harald. Kun Harry oli menossa siihen kauppaan, niin hän kääntyi ja näki pojan, joka tuijotti jotain luutaa näyteikkunassa. Harry ihmetteli, että mitä siinä luudessa oli niin outoa. Kun Harry ohti mennä sisään, Harald oli ostanut Harrylle kaapun, joka oli todella hieno, ainakin Haraldin ja Harryn mielestä. Harald, paljon toi maksoi, kysyi Harry. Vain 20 kultarahaa, sanoi Harald. Niinkö vähän, ihmetteli Harry. Joo, vain 20 kultarahaa, sanoi Harald. Nyt mennään ostamaan liemikasveja kaupasta, kasvit ja liemet, sanoi Harald. Harry katsoi ja ihmetteli vieläkin, kun poika katsoi näytteikkunassa sitä luutaa. Harald, voitaisiko mennä ekana tuohon luutakauppaan, jonka nimi näyttää olevan luutamakasi? Okei, haluat sä kunnon luuden, jota rahalla saa, kysyi Harald. Joo, huusi Harry. Nostetaan sille Nimbak 2 tonninen, sanoi Harald.
Onko se paras, kysyi Harry. On se parhain, ainakin tähän mennessä vastasi Harald. Harry kävi ottamassa luudan ja myyjä kysyi yhtäkkiä, onko siinä itse Harry Potter? Joo, sanoi Harry. Ihmetteli, sinä kukistit sen, joka jääköön nimettä, ja häntä ei ole näkynyt pitkään aikaan ja tulevaisuus näkymään ainakaan toivottavasti, sanoi hoitaja. Mikä sun nimesi on, kysyi Harry. Elvard, vastasi Elvard. Okei, Elvard, sanoi Harry. Harry maksoi nyt luuden, joka maksoi 100 kultarahaa. Mutta kun Harry tuli luudan kanssa ovesta ulos, Haraldia ei näkynyt missään. Harry alkoi hätääntyneenä huudella Haraldin nimeä, mutta turhaan. Haraldia ei näkynyt missään, mutta yhtäkkiä Harryn olkapäälle koski joku, joka sanoi, kuka on nimesi? Minun nimeni on Harry Potter vastaan. Minun nimeni on Ron Weasley, sanoi Ron. Okei, sanoi Harry. Tuli minun kanssani katsomaan ja ostamaan liemikasveja, sanoi Ron. Okei, mutta oletko tulossa uutena kouluun, kysyi Harry. Olen, sanoi Ron. Vanhemmat. No tietenkin Harry Potter, sanoi Ron. Okei, tule vain meille, Harry, sanoi Ron. Ronin vanhemmat ihaillen Harryä. Harry istui autoon ja otti hyvän asennon ja odotti, että he lähtisivät. Vihdoin auto lähti. Tilatkaa kanava ja lukekaa kunnon kirja. Harry Potter. Löydätte sen vain Saunalahden koulun kirjastosta.